Marvel is the disease and I'm the cure. Kyllä, Sylvester Stallonen 86 vuoden elokuva Cobra on varmastikin kaikille todella tuttu elokuva, mutta nyt on hyvä aika puhua tästä jälleen kerran uudestaan täällä kanavalla, koska nythän tuli tämä Arrow-videon hieno 4K Ultra HD-julkaisu, mistä aion teille kertoa tässä yhteydessä vielä. Mutta sitä ennen puhutaan vähän elokuvasta ja vähän kaikesta sen ympärille liittyvistä asioista sitten jo. Elikkä Apassihan piti olla tässä videossa kans hieman ennakkotiedoista poikoten, nyt ei näin ollut, koska Apassi ei päässyt paikalle tuossa, kun eilen se katsottiin, ja nyt lähdin tänne pihalle studiosta ulos kuvaileen tätä videoa, kun on niin saakelin kuuma tuo sisällä, mutta ei täällä pihallakaan nyt niin helvetisti viileempi ole, mutta George Pan Cosmatoksen ohjaama filmi sitten on tässä kyseessä, ja George Pan Cosmatoshan sitten ohjasi Stallonelle edellisenä vuonna 85 sitten kyseisen elokuvan Rambo 2, ja hyvin harva ohjaaja on tehnyt Stallonen kanssa useamman filmin, ja jostain syystä sitten tämä George P. Cosmatos on yksi heistä sitten. Kenties vähän ilkeät kielet puhuu sitten sitäkin, että tää oli vähän niin kuin kuitenkin Stallonen ohjaama, että George P. Cosmatos oli siellä vaan niin kuin toteuttamassa Mr. Stallonen tahtoa sitten näin, mutta en ollut paikalla, niin en voi itse sitä sanoa sitten kyllä. Elikkä elokuvassa siis tosi yksinkertainen juoni kertoo siitä, että tämmönen Night Stalker porukka, New World Order porukka, mikä jotenkin niin kuin tekee massamurhia Los Angelesissa sitten ja Marion Cobretti-niminen poliisi, joka kuuluu Zombie Squadiin, mikä ottaa kaikki paskanakit sitten vastaansa, mitä muut kytät ei suostu tekemään, niin lähtee sitten selvittämään tätä kyseistä tapausta sitten, mutta tämä elokuva tämmöisellä ampumakohtauksella, tappokohtauksella supermarketissa sitten, mihin Zombie Squadin Marion Cobretti pääsee sitten hoitamaan tämän kyseisen Disease-nimisen äijän sitten päiviltään pois sitten ja näin. Se pistää niinku tonin tälle elokuvalle, mikä on hyvin tämmönen sarjakuvamainen elokuva ja värikäs elokuva ja oikein niinku oppikirjaesimerkki mielestäni kyllä niinku 80-luvun toimintaelokuvista ja minkälaisia ne tulisi olla. Ja tää ei syyttä siis ole tosiaan niinku semmonen niinku yleensä mitä ihmiset muistaa 80-luvulta, muistaa Rambo ja muistaa Commando ja Schwarzeneggerin Terminaattori, mutta niin kun, kyllä tää on Cobra. Vaikka tää ei ikinä saanut jatko-osaa, niin on sitten hyvin rakastettu elokuva kyllä. Tässähän näyttelee sitten myös Stallonen vaimo sitten, sen aikainen vaimo, tai itse asiassa meni naimisiin tämän elokuvan kuvausten aikana, eli Brigitte Nielsen, tanskalainen malli sitten, ja se on sitten tämmönen mallimuija tässä, joka sitten todistaa erään näistä tapahtumista sitten, mitä nämä New World Order-äijät tekee. Ja siitä suivaantuneena sitten tämä Brian Thompsonin esittämä New World-psykopaatti hullu äijä, joka kalistelee kirveitä muiden samanhenkisten tyyppien kanssa innokkaasti jossain varastoissa. Niin mä en tiedä, mistä vitusta ne värvää näitä porukoita, että niin kun, ne on ihan tavallisen näköisiä ihmisiä, ne tulee sinne kolisteleen kirveitä ja sitten niin kun, vittu mennään tappaan. Niin kun. Mä vähän kiinnostaisi nyt tietää vähän backstorya, että miten tämä porukka on niinku kerääntynyt koko ajan, niinku, miten ne on saanut tavallisia ihmisiä tähän suostuteltua, en mä tiedä. Mutta ei tää nyt ole mikään kauhean realistinen elokuva tai pidä ottaa kauhean tosissaan välttämättä, niinku, eikä todellakaan mikään juonen mestariteos ole näin. Mutta olin sanomassa sitä, että sitten tämä Brigitte Nielsen, kutsutaan häntä nyt Brigitte Nielseniksi, niin sitten niin se sitten todistaa tämän tapauksen sitten ja tämä porukka lähtee sitten jahtaamaan. Se epäonnistuu luonnollisesti ja tämä nainen viedään sitten sairaalaan, jossa he yrittävät uudestaan tappaa häntä. Ja Cobra jälleen kerran tulee paikalle ja pelastaa päivää ja sitten hän lähtee viemään tätä naista sitten tämmöiseen salattuun piilopaikkaan sitten jossain maaseudulla. Ja sinne heidän mukaansa lähtee Reni Santonin esittämä tämmönen apulaiskyttä, joka on tämän Cobran pari. Ja sitten myöskin semmonen naiskyttä, jota epäillään heti trietoriksi, petturiksi. Ja sitä hän kyllä totta vie onkin perkele saakeli. Niin ja never like that bitch, sanoo tää Reni Santoni siinä yhdessä vaiheessa. Ja Cobra sanoo, että en minäkään. I didn't either, joo.
Sitten alkaa loppumyllytys siellä teräsvalimolla, joku valimokaupunki tämmönen. Ja hirveästi tulee mieleen tästä kaikesta asetelmasta niin kuin Hard Target. Ja tämähän perustuu kirjaan, jonka on kirjoittanut Paula Gosling ja sen nimi on Fair Game. Eli siitähän tuli sitten 90-luvulla tuli samalla nimellä tää, oliko siinä Alec Baldwin, joku Baldwinista siinä oli ja sitten oli tää Claudia Schiffer, kun siinä oli se huippumalli sitten oli siinä. Mä en ole muuten ikinä edes nähnyt sitä. Onko se hyvä? Kertokaa mulle kommenteissa, että kannattaisiko se katsoa. En ainakaan muista nähneeni kyllä. Mutta se tosiaan, se leffa perustuu samaan kirjaan ja Cobra perustuu samaan kirjaan. Mutta kaikkihan tietää, pikkuvauvakin synnytysosastolla tietää sanoa sinulle sen, että Cobrahan periaatteessa alku lähti siitä, että Stallone oli kiinnitetty tekemään Beverly Hills Copia, mutta se ei tykännyt kässäristä tää Stallone ja kirjoitti siihen oman kässärinsä sitten. Ja sitten kun Stallone sai siitä projektista sitten kenkään, oli Paramountin äijät sanoi, että vittikö sä tehdä jotain muuta, kun tää ei ole enää sitä, mitä me halutaan tehdä. Ja sitten Stallone sanoi, okei. Ja siitä sitten niistä aineksista muodostui sitten tämä Cobra sitten. Ja ehkä hyvä näinkin, nimittäin mun mielestä molemmat elokuvat on tosi hyviä. Beverly Hills Cop ja sitten Stallone Cobra. Harmi vaan, että tämä ei saanut sitten 3 jatko-osaa sitten tämä Cobra sitten. Joskin puhehan on ollut, että siihen aikaan kun tää tuli, niin siihen aikaan oli puhetta, että tulisi Cobra 2 ja sen verta, mitä nyt tässä, kato kun tuli tää uusi julkaisu, niin kuuntelin kommenttiraitoja, niin sen verta, mitä on Cobra 2 on ollut juttua, niin Stallone on sanonut, että Cobra 2 hän sitten Zombie Squadin poliisina sitten joutuisi sitten taistelemaan tämmöistä huumekartellia vastaan sitten, että en tiedä minkälainen elokuva siitä olisi tullut, mutta harmi kun ei tullut. Sittenhän on ollut puhetta jostain Netflix spin-off-sarjasta Zombie Squad, missä sitten ilmeisesti ei Stallone enää näyttelisi, mutta että se olisi Cobra-elokuvaan perustava, mutta saa nyt nähdä tuleeko ja jos semmonen tulee, niin en mä nyt välttämättä mitenkään niin kuin, tiedätkö, riemusta kiljahtele kyllä, niin näin. Mutta kuka tietää näin. Mutta tää elokuva siis, tää on niin kasari niin kuin mä sanoin, hyvää musiikkia ja tää on tyylikkäästi kuvattu. Itse asiassa tässä on hyvä tunnelma myös ja vähän tästä tunnelmasta, tästä uhkaavuudesta tulee tosi paljon mieleen toinen kasariklassikko, Terminaattori. Schwarzeneggerin ensimmäinen Terminaattori, tää Joe. Ja myös tässä kannesta, hei, eikö tää näytä Terminaattori 1 kannalta? Niin kuin samanlainen, tiedätkö, niin kuin tämmönen muotokuva tästä niin kuin titulaarisesta sankarista, niin kyllä se mun mielestä aika lailla sitä on. Tää on hirveän värikäs elokuva. Tää on kuvattu tosiaan siellä Los Angelesissa. Tässä on paljon hienoja auringonlaskuja. Tässä on myös niinku tämmöisiä neon värejä tosi paljon ja pastellisävyjä ja pinkkiä väriä ja värikkyyttä. Kuten sanottu, hyvin kuvattu elokuva ja siis just tämän tyylisiä elokuvia. Tältä nämä elokuvat näytti silloin kyllä. Ja musiikkia nyt ei tietenkään pidä unohtaa. Tässä oli toi Sylvester Levain musiikki, totta kai. Mies, joka oli tehnyt Rocky 4 sitten, joka tuli edellisenä vuonna, niin osan siitä musiikista. Ja lisäksi tässä on hienoja biisejä. Tässä on se Feel the Heat. Mä en nyt muista yhtäkkiä, kuka sen vetää. Ja sitten oli tietysti tää Angel of the City. Angel of the City. Kyllä. Ja kyllä tässä elokuvassa, oliko tässä nyt sitten 3 montaasikohtausta, mikä kuuluu kyllä ehdottomasti asiaan tähän aikaan kyllä. Joskin Rocky 4 on huomattavasti enemmän vielä montaasikohtauksia, mutta se on ihan eri elokuva sitten kyllä. Mutta tää on tosiaan ennen kaikkea jännäri action-filmi ja ehkä jopa enemmänkin vielä niin kuin jännäri-filmi. Se kohtaus, missä sairaalaan hyökkää Brian Thompsonin johdolla nämä psykot sitten, itse asiassa se oli muuten yksin siinä, niin se tulee vähän mieleen joku Halloween 2 tai tämmönen niin kuin psykopaattielokuva. Kaikista musiikista ja kaikista, miten se käyttäytyy siellä näin. Ja sitten lopussa niin kun, tosiaan tuli mieleen, että onkohan Hard Targettiin niin kun, kopioitu tätä loppukähyn estetiikkaa, koska siinä on näitä moottoripyörääjiä. Siinä mennään niin kun, tämmöiseen varastoon. Tosin Hard Targetissa mentiin siihen Mardi Gras-varastoon, mutta tässä ollaan tämmöisellä teräsvalimolla. En muuten tajua, että mitä vittua, siis se on iso teräsvalimo, missä on kaikkea tulta ja liekkejä ja kipinää
pörrää koko ajan. Ei se ole ketään töissä. Siellä on se yksi vartija, mikä ammutaan. Mutta en mä näe, että siellä olisi ketään muuta semmoisia duunarimiehiä töissä. Että, no, mä en ole tosiaan teräsvalimoitten asiantuntija, mutta mä voisin kuvitella, että siellä olisi varmaan 10 äijä töissä sitten kun sakeli laavaa ja tulta ja mitä kaikki. Ja mikä ihme tulikone siellä on? Se on sellainen tulikäytävä, mihin nämä yhdet tyypit hiippailee ja Stallone vääntää sinne heat is on, se grillaa ne sinne. Sitten se bensakanisteri on vaan siinä, että se voi potkasta toisen päälle ja heittää sitten tulitikut sen. You have the right to remain silent. Äijä räjähtää, joo. Ja kuka sitten tietystikään voisi unohtaa tätä lopputaistelua legendaarista Pig. You have to arrest me, Pig. Ja ei se kyllä, sitäkin mä rupesin miettiä, että tää Brian Thompsonin esittämä, mä en muista sanotaanko sen nimeä ikinä siinä, mutta kun se on ampunut nyt varmaan jo 50 ihmistä siinä, niin miksi se sitten pidättäisi lopussa tämän pahimman kusipään sitten, että en mä tiedä miksi se olettaa semmoista. No anyway. Mutta kyllä tää sitten lopussa, kaikki nyt varmaan on tän nähnyt, tää on niin vanha elokuva, niin heitetään hienosti tappelun jälkeen, ripustetaan se siihen semmoiseen koukkuun roikkumaan ja sit se koukku, en tiedä mikä kone se on, että siihen ripustetaan jotain ja sit se menee tuliseen renkaaseen se ja sitten pahis kärventyy. ai, ihan mahtavaa kyllä joo. Ja sitten tästä vielä, ennen kuin mennään itse tuohon 4K, niin otetaanpas tästä vielä esiin. Mulla on VHS ja otin tänne pihalle oikein mukaan. Eli tässä on vittu, ei saakeli. Ensinnäkin K16-versio. Eli tämähän on leikattu aivan päreiksi. Ja hei, mun mielestä siis virallinen tieto on se, että tästä olisi leikattu, tästä K16-versioa olisi leikattu 4 minuuttia ja rapiat vähän päälle. Mutta siis tää on huomattavasti lyhyempi. Siis tää on paljon enemmän leikattu. Mä tänään just katoin. Ja siis mä sain eroksi tähän 14 minuuttia. Ja siis tää on aivan totaalinen torso. Taas melkein jo oman videon aihe sitten, että mitä vittua tästä on leikattu. Siis jo heti kaupan supermarketti ampumisen, se että se ampuu niitä hyllyjä. Niitä on leikattu. Puhumattakaan nyt kaikista tappelukohtauksista, kaikista ampumakohtauksista. Kaikki on typistetty. Ja siis vittu, en tajua, että ne on viimeisen päälle lähtenyt saksimaan kyllä tätä, että se on pakko olla levittäjän leikkaukset. Edes valtion elokuvatarkastama olisi vaatinut todellakaan tämmöisiä leikkauksia kyllä, että jopa se, että se siellä sairaalassa, kun se Brian Thompson tulee, se lyö puukolla sitä tyhjää sänkyä, niin sekin on leikattu. Siis en ymmärrä miksi. Ei mitään tietoa, että miksi. Mutta tästä varmaan täytyy tehdä oma sensuurivideo. Ja hei, sitten on tää K18 VHS, mikä on sikana siistin, pitää takakansi kyllä, missä on tää. Sen tunnistaa tästä ja sehän on aika harvinainen kyllä tää K18-versio. Tää on se leikattu paska, älkää tohon koskeko. Mutta tää on harvinainen ja tää on ilmeisesti samat leikkaukset tässä kuin suomalaisessa elokuvateatteriversiossa. Puhutaan about 40 sekunnin leikkauksia, eli 18 metriä elokuvanauhaa oli leikattu ja se kääntyy about 40 sekuntia ja 3 kohtausta tästä on poistettu. Eli se kun äijän päälle heitetään sitä bensaa ja se sytytetään tuleen, niin se kohtaus puuttuu. Siis se jää siihen, kun se kaataa ne bensat siihen. Se on se tällainen se äijä. Ja sitten se vaan loppuu se kohtaus. Tietysti tässä ei edes kaadeta bensaa sen äijän päälle, koska sekin on liian raaka. Sitten se, että kun Night Slasheri Brian Thompson ripustetaan siihen koukkuun, siitä on lyhennetty, siinä ei kuulu sitä ääntä. Ja sitten on kokonaan poistettu se, että se menee sinne liekkeihin. Että se on hyvin viitteellinen, kyllä se kohtaus. Niin ne on leikattu. Ja mä oon tosiaan nähnyt tän leffan aikanaan 10.9.1993 Yleisradio näytti tämän. Ja se oli tää leikkaamaton teatteriversio. Mun mielestä se oli leikkaamaton versio, että siinä oli kaikki nämä lihakoukkukohtaukset ja tykkäsin ihan sikana siitä. Ja sen jälkeen on kyllä nähnyt tää monta kertaa kyllä. Ja nyt sitten tosiaan tuli katseltua tämä kyseinen mestarillinen Arrow-videojulkaisu ja voi pojat, mennäänpä siihen. Elikkä mä arvostan sitä, että vanha kunnon slippi, tai siis vanha kunnon
tää julistekuva, mikä on ikoninen, on tähän slippiin ikuistettu kyllä. Se on tosi tärkeää meikäläisen mielestä. Sitten meillä on tää kansi ja tässä on uusi taide. Ja no ei tää huono on, mutta onneksi tätä ei pistetty slippiin. Mä oon nyt pistänyt sen tähän päälle. Täällä on käänteisenä tääkin kyllä. On tää nyt kyllä ihan sikana hienompi, mutta mennään nyt, että on vähän vaihtelua, niin mennään tolla sitten tällä uudella kannalla sitten. Ja sisällähän meillä on täällä sitten tietysti minijuliste. Joo, kyllä. Yes. Jossa meillä on sitten tämä, nyt varovasti ettei kauheasti repee, klassikkojuliste ja sitten meillä on uusi artwork täällä sitten. Ja lisäksi täällä, ei parane rypistää, paketissa löytyy myös tämmönen pieni vihkonen sitten, jossa on 4 esseetä tämän elokuvan teosta sitten. Ja tätä mä nyt en valitettavasti ehtinyt lukea, mutta kyllä mä oon nyt mielestäni aika helvetin hyvin perehtynyt tähän matskuun, sillä katsottiin tossa tosiaan, tuli Mats ja poikat tuli kylään, niin katsottiin tää 4K-versio ja kyllä se on Dolby Atmos ja Dolby Vision. Ei ollut Dolby Atmosta, mutta Dolby Audio ja Dolby Visionilla varustettu kuvanlaatu on tässä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, mä oon monta kertaa nähnyt tämän leffa DVDltä, televisiosta, VHSltä, Blu-rayltä, niin hands down tää on parhaimman näköinen versio. Niin kuin sanottu, tää on tyylikkäästi kuvattu elokuva, tää näyttää tosi hyvältä. Ja tässä on paljon näitä värikkäitä kohtauksia ja tää on aika synkkä filmi siitä huolimatta, mutta jos miettii vaikka niitä kohtauksia, missä on neonväri, tiedätte sen, kun Cobran himan ulkopuolella on tää neonvärinen Pepsi-kyltti, niin se on tosi komeen näköinen. Ja sitten ne ihmeelliset, tiedätkö, pinkit valot, mikä siinä loistaa, ja siellä taustalla on mustaa ja valkoista, niin kyllä kontrasti on todella kohdallaan. Ja tietysti nämä kaikki kohtaukset siellä sitten teräsvalimossa, missä on paljon liekkejä ja laavaa ja kaiken näköistä vaarallista, niin ne on kans niin upeasti taltioitunut tässä. En voisi kyllä kuvanlaadulta enempää odottaa näin vanhasta elokuvasta, eli täyttää ensi vuonna sitten 40 vuotta sitten kyllä. Mutta sitten se, mikä tässä on vielä upena ekstrana, mennään siihen ihan justiin. Mainitaan ensin, että tässä oli 2 visuaalista esseitä uutuutena, mikä kertoo tästä elokuvan maailmasta ja tällainen. Nämä visuaaliset esseet on vähän tämmöisiä, no okei, ihan nice. Mutta sentään tällä kerralla ei nyt keskusteltu siitä, kuinka homoeroottinen elokuva tää on. Mitä tää varmaan jossain määrin on, mutta ei ollut tätä pakkohomoilua näissä Arvin joissain näistä on ollut, että kaikki on homoilua ja vaginaa tällainen. Kai tässäkin olisi saanut sellainen analogia, että joo, tää on tulinen vagina, mihin tää Night Slasher lopussa pistetään, mutta ei nyt ollut tämmöistä. Nämä oli ihan asiallisia kyllä. Sitten tässä oli, jos teillä sattuu olemaan se Shout Factoryn, se edellinen Special Edition Blu-ray, niin siinähän oli paljon haastatteluja, niin tässä oli, se unohti mainita. Tässä oli uutena haastatteluna oli Sylvester Levain haastattelu. Se on tehty sillain, varmaan jollain verkon yli, tiedätkö, että se puhuu jostain web-kameran yli. Ja siinä on leikattu päällä näitä, tiedätkö, kohtauksia filmistä. Se kertoo siitä, että miten hän teki Stallonen kanssa yhteistyötä parinkin kertaan musiikin osalta ja näin. Niin se on tässä. Ja sitten oli nämä vanhat Legacy-haastattelut oli tässä. Brian Thompson, eli tämä Night Slasheri, ja Marco Rodriguez, se oli muistaakseni tämä Disease siinä alussa. Niin sen haastattelu oli. Ja sitten Andy Robinsoni, eli se mitä muistetaan ehkä parhaiten Dirtyhardusta, tämä kusimuna. Ja sitten tässähän se oli kusimuna, se poliisi joku päällikkö tässä. Sen haastattelu oli, onpas täällä nyt kyttäautoja menee ne ympäriinsä. Tää varmaan tuli Cobra saapuu paikalle sitten, joo. Ja sitten oli Lee Garlingtonin haastattelu, eli se on se petturi kusipää naiskyttä, ja sitten Art Lefleur, eli tää on se pulskempi kyttäpäällikkö sitten, niin oli ihan kiva nähdä nää. Harmi kyllä ei ole Stallonen haastattelua, mutta en mä tiedä, onko Stallonella kauheasti tapana tehdä näihin tämmöisiin vanhempiin leffoihinsa haastatteluja. Ymmärtääkseni Stallone ei ollut kauhean tyytyväinen tähän elokuvaan, vaikka tää oli hitti.
kyllä tienasi hyvin rahaa, mutta ilmeisesti näin niin kuin vanhoilla päivinä se on tullut vähän katuman päälle, että saatana kun sitä meni vähän niin kuin vihkoon tää Cobra, että hän olisi pitänyt itse ohjata, niin siitä olisi tullut parempi sitten. Että menee ja tiedä sitten. Mutta se, mikä tässä nyt on sokerina pohjalla tässä versiossa sitten on ilman muuta on tämä TV-versio tästä elokuvasta. Eli täysin ennennäkemätön versio siis niin kuin missään kotivideojulkaisussa. Eli se on joku 5 minuuttia pidempi versio. Eli siinä on semmosia kohtauksia, mitä ei ole aikaisemmin nähty. Eli siinä on niinku koko leffa, se on täyskuvalla ja se on niinku standardilaadulla, ei ole mikään 4K-käsittely. Ja siis siinä on kaikkia näitä väkivaltakohtauksia, niitä on typistetty ja kiroilua on typistetty. Tässä ei yhtäkään fuckia, tai TV-versiossa ei yhtäkään fuckia, ja bitch-sanatkin on niinku sensuroitu. Siinä ne on pistetty sillä, että niitä ei kuule ja tällä. Ja muunnettu fuckit niinku joskus muu, niinku damn tai joku hell ja tai tämmöstä. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin jos esimerkiksi se kohtaus, missä se heittää Diseasea siellä supermarketissa, heittää puukolla, niin se heittää puukon, mutta se ei näy se, että se puukko niin kuin uppoo mahaan, vaan se on vähän eri lailla leikattu sillä lailla. Sitten siinä oli muutamia semmosia kohtauksia, mitä on vähän pidennetty ja semmosia, mitä ei ole ollenkaan. Esimerkiksi semmonen kohtaus, kun ne Night Slashersit tappaa sen ensimmäisen muijan, vai oliko se toinen, niin sen jälkeen semmonen pikkukilli tuomaan poliisilaitokselle niin osoitteen laatikon, että hei, toi setä käski tuomaan tän laatikon, ja sitten no jaa, mitä vittua. Ja sitten ne katsoo sen laatikkoon, niin siellä niiden kädet on veressä. Semmonen lyhyt kohtaus. Sitten oli jotain tämmöisiä puhekohtauksia, oli siinä lisää ja niinku saapuminen johonkin. Esimerkiksi se kohtaus, missä kun sinne Cobran kämpille hyökätään, niin siinä oli semmonen kohtaus, missä näkyy, kun ne äijät on siellä pihalla ja menee talon sisään. Siinä muuten näkyy Branscombe Richmond, eli tää tunnettu stunttimies, joka on sitten esimerkiksi Renegade-sarjassa on Bob Sixkiller, niin ainoastaan siinä TV-versiossa näkyy sen naama selvästi. En mä ainakaan nähnyt, että se näkyisi missään muussa kohdassa kauhean selvästi, koska ne äijällä myöhemmin sitten on sukkahousut päässä. Sitä ei kyllä tunnista, mutta siinä kyllä sen selvästi tunnistaa kyllä. Se ei tuo mitään kauhean kriittistä lisää ja mä oon tosi iloinen, että neitä ei ole niinku tungettu mukaan tähän niinku teatteriversioon sekaan, koska niinku, ne on vaan niinku sitä pidennettyä aikaa. Eli se idea on siinä, että miksi on tehty tämmönen TV-versio on se, että niinku, ne on saanut sen niinku mahtuun tämän elokuvan mainoksineen niinku 2 tunnin esitysslottiin. Eli tosiaan se 5 minuuttia, 95 mitä jotain kestää sitten tämä TV-versio sitten. Sitten myös tässä on niinku tila niinku mainoskatkoille, että se menee sillain niinku, mustaan fadeen ja tulee mustasta fadeista pois. Että siinä on selvästi ollut tarkoitus pistää mainoksia kyllä. Legendaarisesti tämähän oli 2 tunnin vähän reilun versio ja sitten tätä legendaarisesti typistettiin, niin niille, jotka odotti sitä versiota tai poistettuna kohtauksia niille, niin valitettavasti he tulevat kyllä pettymään tässä kohtaa. Se pitää heti suoraan sanoa. Siis siitä on huhuttu, että semmonen workprintti on jossain, mutta en mä ainakaan tiedä ketään, joka niin kuin olisi oikeasti nähnyt semmoisen. Mutta epäilemättä joskus on ollut semmonen workprintti ja ne joutui lyhentämään tätä elokuvaa reilustikin silloin teatteri ensi-iltaa varten, koska MPAA, eli Jenkkien elokuvatarkastamo, vaati ensinnäkin väkivaltaan sensuroituja. Mä itse kuuntelin, tässä oli 2 kommenttiraitaa, oli Kim Newmanin kommenttiraita ja sitten joku toiset tyypit. Joo, mä oon oikeasti katsonut tämän niin kuin itse leffan ja sitten töitten lomassa kuuntelin 2 kommenttiraidalla. Tässä oli vielä Kosmatoksen kommenttiraita, mutta ehkä mä kuuntelin sen myöhemmin. En nyt tätä varten kuunnellut sitä. Niin sieltä mä sain Bitch and Beasesiä sain näitä kommenttiraidalta. Että niin kuin kuulemma on niin kuin hidastettuja ampumisia on leikattu, puukotuksia leikattu ja näin. Mutta nämä pitää aina ottaa vähän sillain pienenä niin kuin grain of salt nämä tämmöiset puheet meinaa. Niin kuin se voi olla, että ne, jotka muistelee tätä, jotka on ollut työstämässä tätä, niin ehkä saattaa vähän liioitella tätä. Ja voi olla, että siellä on ollut semmosia sinne täällä ja niin kuin joku gore-kohtaus tällä, mutta niin kuin en mä usko, että nämä on edes alun perin lähtenytkään tekemään mitään älyttömän niin kuin veristä elokuvaa. Ja siis ei Cobra mun mielestä ole mitenkään hirveän väkivaltainen elokuva tai verinen elokuva.
Jos tässä on ollut jotain veripalttukohtauksia, niin mä olisin tosi hämmästynyt kyllä. Yksi kohtaus, mitä mä tuossa kattelin, se mikä näyttää mun mielestä selvästi MPAAn leikkaamalta, on ihan siellä lopussa, kun Brian Thompson heitetään koukkuun, roikkuu ja heitetään se tulee, se menee se tulee. Niin se kun se menee se tulee, niin mun mielestä näyttää ihan selvästi, että se on niinku sellainen sensuroitu. Se ei näy ensinnäkään kunnolla, kun niillä on varmaan joku nukke, mikä menee sinne. Niin se näkyy sellainen vähän niinku ristikuvana ja hidastettuna, täällä kuuluu tällä. Niin mä oon aivan varma, että tässä kohtaa on MPA:n äijät tullut, että hei, teidän pitää typistää tätä niinku kun tää pahis niinku pistetään tänne niinku polttouuniin, niin se ei saisi niinku näkyä jotenkin näin selvästi. Niin tää on vaan mun mielipide ja mun veikkaus. Mutta mitään muuta kohtausta mä en kyllä tässä näe, mikä olisi sillain niinku, tiedätkö, selvästi niinku näyttäisi, se olisi typistetty tai leikkaattu. Niinku siihen malliin, kun jos me verrataan vaikkapa jotain niinku, no vaikka Friday the 13th elokuvia tältä samalta aikakaudelta, niin ne on ihan selvästi niinku, joku niinku tippa verta lentää johonkin. Mutta tietäkää se, että ei ole nyt mitään semmosia niinku groteskeja kohtauksia luvassa odottaa tästä TV-versiostakaan tai mitenkään muuten poistettuna kohtauksina. Mutta kaiken kaikkiaan todella mahtava, upea, hyvä julkaisu. Oon pistänyt linkit tuohon alas tuonne Videospaceen, menkää kattelemaan yksityiskohtia sieltä. Ja jos haluatte se hommata, niin oon pistänyt myös ostoslinkin, että sitä kun kautta menee, niin sieltä Videospace-kanava saa ihan pienen 2 senttiä siitä myynnistä sitten, eikä se maksa sulle yhtään mitään sitten, joo. Tosi hyvä paketti. Huippuleffa, klassikkoleffa, leffa, joka on tuttu, mutta tää on niin timmiksi leikattu, että tää mun mielestä olisi outoa, jos taas 2 tunnin versio. Ja tää olisi varmaan ihan erilainen versio. Jos semmonen joskus Stallone tekee erilaisen pidennetyn versio, niin mä todella toivon, että tää vanha versio tulee siinä mukana sitten. Ihan samalla lailla kuin Rocky 4 tuli se vaihtoehtoinen versio. Mä en ottaisi mitään muuta versio kyllä niin kuin Cobrasta, koska tähän on totuttu ja tää nopea kerronta niin kuin täysin niin kuin tämmönen niin kuin hahmoja syventämätön kerronta ja ketä vittu enää äijät on, niin se jotenkin sopii kaikkeen tähän, mitä Cobra on. Ja se mitä se on neonvärinen sarjakuvamainen 80-luvun yksi actionin kulmakivistä.